Pisteen näihin päälle sitten on tässä mun yläpuolella tää hauska lamppu, joka korostuu upeasti tuota harmaata seinää vasten. Tässä huoneessa oli ennen Henkan makuuhuone, mutta nyt mä oon sisustanut tänne Kirstille aivan upean makuuhuoneen. Se entinen kirjavatapetti on vaihdettu tällaiseen kauniiseen pronssin sävyiseen ja kaikki tekstiilit on koordinoitu oikeastaan sen mukaisesti. Tätä allashuonetta jaettiin selkeämmin osiin stailaamalla tää toinen pääty ihan selkeästi takkahuoneeksi. Tää toteutettiin lähinnä stailaamalla. Tuotiin tänne muhkea divaani, sitten sisäpariksi nojatuoli ja sitten tämmönen katseenvallitsija on tämmönen valopöytä, mihin on mukava sitten laskea vaikka teekupponen ja lueskella sen äärellä sanomalehtiä. Vanha allashuone on kokenut todellisen muodonmuutoksen. Tähän toiseen päätyyn tehtiin tämmönen ylellinen kakkosolkkari ja tänne laitettiin aivan mieletön yksityiskohta. Toi tuossa mun takana ei oo mikään ihan tavallinen peili, se on nimittäin telkkari. Tällaisia ne naisten hienot telkkarit nykyään on. Alkuperäisessä tilanteessa tää huone tuntui tosi pitkältä ja sellaiselta hajanaiselta, niin mä ajattelin, että toi pitkä seinä tapetoidaan oikein muhkeakuvioisella tapetilla, mikä tavallaan sitoo tätä tilaa yhteen. Sen lisäksi toi katto tuntui raskaalta ja tummalta ja synkensi täällä tätä tilaa, niin se sitten maalattiin valkoisella, mikä sitten lisää valoa tänne tilaan. Näiden isojen remonttitöiden lisäksi tuotiin ihania valkoisia huonekaluja, sohvaa ja uusia valaisimia ja sitten tietysti näitä ihania pisteitä iin päälle. Ota flunssaan Uranisee. Se lievittää flunssan oireita, kuten kuumetta ja lihaskipuja. Flunssan oireisiin Uranisee. Apteekista. Orion Pharma. Hyvinvointia rakentamassa. Äläskö se vatsa vaivaa? Lopeta turha kärpistely. Uusi suomalainen ruoansulatusjuuri Valio Olo on